Aapo valvoo myöhään. Muista sitten ostaa kukkia. Haluan pöytään koristeita. Kukkia? Selvä. Mitä sinä puuhaat, äiti? Valmistelen paikat juhlia varten. Kaapo muisti, että hänen vanhempansa järjestivät juhlat. Leikimmekö sitten jotain? Ei, kulta. Ei tänään. Miksi emme? Koska ne ovat aikuisten juhlat. Minäkin haluan osallistua juhliin. Se ei käy, Kaapo. Ne eivät ole lasten juhlat ja ne alkavatkin vasta myöhään. Mutta minä haluan juhlia! Kaaposta tuntui haljulta, koska aikuiset juhlisivat illalla ilman häntä. Siinä taisivat olla kaikki ostokset, vai mitä? Kyllä, isi. Mutta minusta tuntuu, että unohdimme jotain tärkeää. Mitähän se oli? Minä tiedän. Äiti halusi kukkia. Juuri niin. Haluatko valita kukat, Kaapo? Kävisivätkö nämä? Kyllä. Äiti pitää kukista. Niin pitää. Hän koristelee niillä talon vieraita varten. Keitä he ovat, isi? Kutsumme muutaman ystävän illallisjuhliin. Saanko minäkin kutsua ystäväni? Ei, Kaapo, et tänään. Sitä paitsi näissä juhlissa et viihtyisi. Kaapo ei käsittänyt, kuinka hän ei muka viihtyisi juhlissa. Juhlissahan on aina hauskaa. Ai hyvä, muistitte kukat. Minä muistin ne, äiti. Kiitos, Kaapo. Laitatko tämän maljakkoon? Kaapo luuli, että juhlavieraat olivat ovella. Hei, Kaapo. Mutta se olikin Julia, Kaapon lapsenvahti. Tulitko sinäkin juhliin? En. Tulin auttamaan äitiäsi. Teen sinulle ja Roosalle ruokaa ja laitan teidät nukkumaan. En tahdo mennä nukkumaan. Hei, tulkaa sisään. Siitä onkin jo aikaa. Äläs nyt, Kaapo. Laita pyjama päälle, Jouko. Minä en tahdo. Kuinkas täällä sujuu? Kaapo ei halua pukea yöpukua. Hän haluaa valvoa ja tulla juhliin. Kaaposta oli ikävää jäädä pois juhlista. Kuule, Kaapo, laita pyjama päälle, niin saat tulla tervehtimään vieraita. Jouko? Hyvä on, äiti. Se oli hauska. Muistan, kun kerran olimme silloin paikalla ja... Kaapo haluaa sanoa hyvää yötä. Sano hyvää yötä, Kaapo. Hyvää yötä! Ja sitten nukkumaan, Kaapo. Se meni hienosti. Aivan. Yritähän nyt nukahtaa, Kaapo. Jouko? Hyvä on, Julia. Kaapo yritti nukkua, mutta hän oli niin kiinnostunut alakerran hälinästä, ettei kyennyt siihen. Kiitos, mielelläni lisää. Hyvää yötä, pitäkää hauskaa. Voi että. Kaapo ei nähnyt juuri mitään portaista ja päätti katsoa lähempää. Eikö sinun pitänyt olla nukkumassa? Mutta en saa unta. On liikaa meteliä. Iso poika osaa nukkua pienessä melussakin. Kokeillaanko uudestaan? Selvä, isi. Hyvää yötä, Kaapo. Hyvää yötä, isi.
Kaapo muisti yhtäkkiä, että jätti dinonsa alakertaan. Kaapo, tiedät, että et saa valvoa näin myöhään. Mutta unohdin dinoni tänne. Todella hauska tavata jälleen. Niin on. Äiti, leikittekö te jotain juhlissanne? Mitä meidän pitäisi sinusta leikkiä? Kasvojen maalausta. Se olisi kyllä varmaan hauskaa. Kuule, Kaapo, nyt sinun pitää nukkua. Ihan tosi. Hyvä on, äiti. Silloin oli hauskaa. Nähdään aamulla, kulta. Kauniita unia. Hyvää yötä. Näytät uniselta, Kaapo. No, niin käy, kun valvoo myöhään. Katso, en ole enää uninen. Saanko valvoa tänään myöhään? Et, kulta. Tänään menemme kaikki ajoissa nukkumaan.